Pohjois-Karjalan kauppakamari halusi pilotoida toimintamallia, missä oppilaitokset auditoi elinkeinoelämää ja erityisesti sieltä valikoituu elinkeinoelämän jatkuva oppiminen, rekrytointi ja perehdytys. Ja tätä lähdettiin toteuttamaan ihan sen takia, kun havaittiin, että oppilaitokset on isossa muutoksessa, elinkeinoelämä on isossa muutoksessa ja haluttiin luoda kohtaantoa sille, että oppilaitokset tuottaa palvelua, mitä elinkeinoelämä tässä hetkessä tarvitsee. Oppilaitosauditoinnit toivat esille yrityksissä jatkuvan oppimisen merkitystä sekä sitä, että oppimista on tarpeen ohjata ja koordinoida ja osaamista kehittää suunnitelmallisesti. Nämä on tärkeitä tietoja, kun meillä Kareliassa lähdetään palvelutuotantoa ja tuotteita kehittämään eteenpäin. Oppilaitosauditointi oli hyvä esimerkki siitä, että tällaista vuoropuhelua tarvitaan jatkossakin. Ja juuri tämä, että saimme paljon palautetta siitä, että nyt tiedetään paremmin, että mitä yliopisto ja oppilaitokset ylipäänsä voivat tuoda yrityksille, minkälaista apua ja millä tavalla voidaan sitä laaja-alaisesti yhteistyötä kehittää. Että meillä yliopistossa tiede ja oppiminen ja oppimisen johtaminen on niitä asioita, mitä me haluttaisiin tuoda entistä enemmän myös yritysten kasvun ja kehittymisen avuksi. Meillä on paljon kehittämistä yhtiössä muun muassa osaamisen kehittämisen osalta ja siinä valikoitukin sitten tämä jatkuva oppiminen auditoinnin osa-alueeksi. Ja sitä kautta meillä oli tavoitteena saada hyvin paljon tietoa siitä, että miten osaamista voidaan yhtiössä kehittää, mitä työkaluja on käytettävissä ja mitä yhteistyökumppaneita meillä on mahdollisuus käyttää. Kyllä näen, että tämä oppilaitosauditointi ja tämä pilotti niin vahvisti yhteistyötä ja ehkä madaltikin sitä kynnystä tehdä yhteistyötä myös jatkossa. Ja ehkä vahvisti myös sitä ajatusta, että meidän kannattaa lähteä pohtimaan yhteisiä ratkaisuja, kun lähdemme työnantajille tarjoamaan erilaisia palveluja. Kyllä se tiivisti entisestään meidän välistä yhteistyötä, koska me olemme nyt jo kuukausittain tavanneet ja keskustelleet osaamisen kehittämisen ja ylipäänsä minkälaista yhteistyötä me voitaisiin tehdä, niin tämän myötä nyt vahvistuu käsitys siitä, että esimerkiksi oppilaitosauditointi on todella hyvä tapa myöskin jatkossa tätä vuoropuhelua jatkaa. Meillä syntyi semmoinen hyvä keskusteluyhteys ja henkilöstö tavallaan sai äänensä kuuluville. Ja jopa toisi esille sen, että kun oli tämmöinen ulkopuolinen taho, joka veti sitä keskustelua, oli siinä rohkaisemassa henkilöstöä ja tukemassa, niin saimme kyllä tosi hyvän keskusteluyhteyden. Ja voisin jopa sanoa, että ehkä se oli semmoinen päänavaus tämmöiselle uudenlaiselle keskustelukulttuurin syntymiselle meidän yhtiöissä. Kiitokset kauppakamarille. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Kiitokset, että saimme olla mukana. Kiitos yrityksille ja yliopistolle yhteistyöstä ja tästä on hyvä jatkaa yhteistyötä maakuntamme hyväksi.